Messias. Ja kuivuttuansan ristillä, hän maailman hurmaa twistillä, eikä aliarvioi twistin ylivoimaa. Mitä Marx ei ottanut huomioon? Mitä käyttänyt ei rahan tuomioon? Hukkas aikansa hän pääomalle, voi kun oisikin lähtenyt lomalle ja kokenut twistin ylivoimaan. Mitä Hitleri unohti juonistaan? Mitä puuttuikaan verin suonistaan? Mies innostui väkijoukkoihin, eikä kajonnut kallonsa loukkoihin, ja etsinyt twistin ylivoimaan. Mitä Lammio inhosi Rokassa? Mitä tajun, ettei Stalin eikä Bokasha? Ei pystyneet maailmaa uudistaan, kun eivät löytäneet ruudistaan twistin ylivoimaa. Hän löytää keski ollut laseista.